Meillä on kuulkaas nyt täällä systeemi sitä myöten selvä, että limitterit toimii, kytkimet toimii, kone toimii. On etähallinnassa. Eli odottelemme vain nyt sitten sitä kello 12. Kello 12 mä pesin muuten tänään pyykkiä. Tänne näköjään vielä. Jäi vittu kun toi tipahtaa. Sinne meni mun pyyhe nyt saatana. Tipahti. Laittasinkohan mä tän? Minneköhän mä ton laittasin sitten tosta? Laittaa tohon roikkumaaseen. Niin se siinä nyt sitten kuivuu mukavasti. Sitä myöten valmista, että lähetin päälle, toivottavasti se kestää. Mun piti muuten yksi juttu tehdä. Tänään täytyy paistella, kuulkaas ihmiset, vielä makkaraa tossa. Mihin mä nyt laitoin sen? Niin mä laitoin sen tohon. Sitten laitetaan toi vesiraana tosta kiinni. Mulla on täällä mun pesupiste. Tossa taas valvontakamerasta kattelin, että kun mulla on kamera tossa, ihan sen takia vahtimassa, että mä näen, ettei tuu vesivahinkoa. Niin meinas olla sellainen tilanne, että ei kunnolla vetänyt. Mistähän mä saisin tällaisen? Oiskohan jollain ylimääräisenä lahjoittaa mulle tällaista tähän lukkoon, niin pitäisi saada tällainen. Tai sit oikeastaan, aukeekohan tää kahvasta? Tähän sais kahvan. Kun sais kahvan, niin se olisi jo tosi paljon. Mä en vaan tiedä, mistä sen saa. Kahvahan tässä sais olla, kun perkele, kun tuuli vetäs. Tähän melkein pitäisi joku hakanen laittaa. Hakanen laittaa, saatana. Silleen, että tää pysyisi tässä auki. Tässä on nyt tää meidän nautintopiste. Nautintopiste. Tässä kuulkaas nautiskellaan. Täällä on yhdet sakset, saatana, täällä näin. Laitetaan muuten jo valmiiksi. Mihin mä muuten tän laittasin, tän kameran? Ja taas se siihen. Ei laitetakaan nyt kauheasti näitä hiiliä tänne. Laitetaan. Laitetaan vaan sen verran siihen, että saadaan tota. No nyt se sit meni kiinni tää ovi, saatana. Eli kun mulla on täällä tota. Toivottavasti mä muuten pääsen tästä nyt sit kulta. Noin. Tähän pitäisi joku säppi melkein kyllä kehittää. Minkähän tähän keksisi? Tai joku tappi tänne. Jaa, mut vittu. Tämähän ei voi olla auki, tää ovi. Tässä on sellainenkin juttu nyt, että jos sataa vettä. Tosin tällaisen ilmahan tää saisi olla kyllä auki. Joo. Rillataan tänään vielä tässä vähäsen ja laitetaan rillit tulille. Ula. Tähänkin voisi niinku kirjoittaa Pasi Radio 99,1 MHz. Tonne muuten melkein tonne auton kylkeen joku väliaikainen mainos pitäisi melkein väsätä. Tää on kyllä huolestuttavaa, kun tästä on lähtenyt tätä käveleen näin paljon. Nää pitäisi jollain ihan oikeesti nää reijät laittaa täyteen. Sitten mua huolettaa vähän, että onko tää parveke kuinka turvallinen, kun ei tätä ole varmaan koskaan mitenkään ihmeellisemmin tarkasteltu. Joo. Mutta tänään siis makkaraa. Pitääkin ruveta muuten langattomia mikkejä väsäilee tänne, että voi ajaa tuota puhetta ulalle. Siitä ei tarvitse maksaa teostomaksuja. Joo, mä meinasin, että sellaista piilojuttua voisi lähteä tekemään, että
Mä menen jonnekin mikrofonin kanssa jonnekin paikkaan X-piiloon ja... Niitä ES-tölkkejä varmaan pitäisi laittaa jakoa. Täällä on kaikki valmiina. Siinä on antennin johto kii. Mä kattelin tuolta Airialilta tuli tää johdonpätkä. Niin tää on oikeesti aika paksu johto, jööti, mikä lähtee katolle. Ja tää mun Ellaa jööti. Tämähän on vitun ohkasta. Tämähän on suorastaan vittu naurettavan ohkasta. Mutta se oli hyvä, kun mä siellä Airialla oli se kaveri, mikä siinä tota oli. Niin tota, mä kysyin, että onko teillä jotain paksua antennikoksia, niin se toi tällaista ranteen paksusta, että paljonko pistetä, mutta en nyt ihan noin paksua tarkoittanut. Mutta oikeissa radioissa, siis puhutaan nyt jossain Ylellä ja näin, mitä ne tekee, niin nehän on ihan saatanallista jöötiä, mitä ne siellä käyttää, että toimii. Mun pitäisi kuulkaa joku valo saada tänne perkeleen nurkkaukseen. Tähän kuitenkin tulee, tässä on Linux-piste ja vieraskoneet tässä ja näin, niin ihan nettiselailua varten, niin sen takia toi Linux. Ja siihen tulee muuten, siinä on nyt, harmi, että täällä ei nyt valoa ole, niin siinä on tota... Siinä on nyt sitten, mulle tulee radiotarkkailupiste siihen, ihan RDS-virittimet ja vahvistimet ja kaiuttimet on siinä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.